Se on ruodontoni tässä, terve. Haluaisin muutaman sanan sen kertoa tästä BFT Flexhead-painoista, mitä voi sädeihin laittaa. Mikä on ihan suositeltavaa itse asiassa laittaa niihin sädeihin välillä sitä painotusta, koska esimerkiksi jos kalastaa sädillä vähän syvempiä reunoja, niin ilman painotusta sä et välttämättä pääse sillä sädillä sinne kalojen luo. Ja se välillä se kala vaatii, että se suunnilleen putoo se sädistä päähän. Niin nämä on erinomaisia tuotteita siihen hommaan. Näitä löytyy 5 grammasta 25 grammaa. Tämä toimii niin kuin jigiruuvi, se pyöritetään sädiin vaan kiinni. Ja sä pystyt rikauksen laittaa siitä suoraan myös niin kuin sädiin kiinni. Hyviä tuotteita, suosittelen.